se on nyt sitten. Joo, mikäs se on päivä tänään? Vappuviikko, joo. On. On tässä savottaa, tässä on vielä kuukaudeksi duunia. Jotain niin. Kato tuolta. Olipa sikki. Kyllä sitä nyt taas on kolmatta käyllistä. Ei muuta kuin saunahan. Se on nyt sitten jo kesä aika pitkällä. Kyllä siellä ainakin yksi on tulos. Siellä olisi tulos perunoita, sipuleita ja punajuuria. On vaan niin lyhyt tämä kesä. Menty jo juhannuksen yli. Heinäkuu. Mahtavasti sipulia ja porkkanoita on siellä. Ja enpähän on nuo pitkiä perunanvarsia nähnyt ikään. No, nuo ei oikein lähtenyt. Tuohon pitää siirtää tuosta porkkanoita tuosta vaosta. Elikkä tästä otetaan porkkanoita. Tässä on aivan liian tiheässä. Otetaan sieltä porkkana ja pistetään tänne. Pistetään tuonkas. No. Ja seuraava. Tossa. Noin. Siinä on porkkana. Ja pannaanpa tuonne se kasvu. No. Siinä se saa kasvaa. No. Ehkä tällä kertaa.